Moi! Miesten tarjous. 3 bokserit, yhteishinta on 75 €. Normaali hinnalla olisi 88,50–105, eli nyt kyllä kannattaa napsia miehelle boksereita. Tässä on Henry. Ihanasti kiiltelee tällä hopeana ja mustana. Jos jonkun kamera muuta väittää, niin se on väärässä. Tää on todella tyylikkään harmaa. Ja tästä on koot M, L, XL ja normaali hinta on 35 €. Voi ottaa vaikka 3 näitä, yhteishinta on 75 €. Fernando bokseri. Sama mitä katsottiin tuossa äsken lasten ja nuorten tuotteiden osalta. Tästä on paikalla rajoitetusti kokoja. 5.2 ja 5.6 ovat loppu, joten kannattaa olla nopsana, jos meinaa saa muita ennen kuin loppuu kesken sitten ne. Tämä normaali hinta on 29,50. Paikalla olevat koot ovat 46, 48, 50, 54 ja 58. Tämä on sitä sileätä matskua, mikrokuitua, mikä on monelle tuttu Donnan pitkiksistä, Donnan pikkareista ja noista Adamen sarjan muista housuista. Sitten Barbados. Sinistä meininkiä. Miesten bokserit. Tässä on tumman sininen tämä vyötärön nauha. Näettekö? Tossa ehkä nyt näkyisi kivasti toi väri. Eli sille, joka tykkää sinisestä, niin tästä löytyy koot M, L ja XL ja normaali hinta Barbados bokserille on 35 €. Voi ottaa vaikka 3 näitä. Jos haluaa vaihtelua, niin nappaa vähän muutakin siihen. Ja sitten viimeisenä on Alec-bokseri. Jätin ne viimeiseksi sen takia, että tässä on kaikista vähiten koko ajan jäljellä. Tässä on kiva sininen ja kiva musta. Ja niin on moni muukin ajatellut, koska nämä on suurimmaksi osaksi asiakkaiden kotona jo. Eli siitä on mustana jäljellä 4,6 ja 4,8. Nyt kannattaa olla siro. Ja sitten sinisenä on 4,6 pelkästään jäljellä. Mutta kyllähän me nyt näistä saadaan näistä valikoimasta miehellekin jouluilo tai joku muu ilo aikaiseksi. Eli 3 yhteishintaa 75 €. Laitapa viestiä, niin kootaan sulle sopiva paketti. Moi!